entiset lupaukset, viikon vinkki ja aktiivinen käsi. Eli kun tulee tuohon vartalon keskilinjalle kiekkoa pään, rinnan tai polvien eteen, niin silloin jos halutaan irtokiekkojen määrä minimoida, niin pitäisi saada sitten tuota räpylää sinne vartalon eteen. Eli ylhäälle kun tulee kiekko sit rintaa päätä kohti, niin nosta kyynärpäätä ylöspäin, eli saat poimittua pään edestä, rinnan edestä, eli saat ribarin siitä pois. Sitten taas kun tulis ton polvia kohti tai sitten nilkkaa kohti tonne säärtä kohti alas, niin silloin kyynärpää alaspäin ja rannetta työnnet eteen, eli saat taas sieltä vartalon etupuolelta. Ja aktiivinen käsi mielletään tommoseksi hyvin suomalaiseksi sitten tuolla maailmalla. Eli suomalaisesta pesäpalloperinteestä kenties sitten tullut tuo aktiivinen räpylän käyttö torjuessa. Joko pelataan pesäpalloa? Ja sama kilpipuolella tietenkin, kun tulee vartalon keskilinjan oikealle puolelle oikeakätisille, niin silloin lähtisi torjua sillä kilvellä. Vältä kuitenkin, jos tulee keskelle kiekko, niin käsien lyömistä eteen. Eli silloin turhaa työnnät sitä kiekkoa eteen ribariksi. Ja sitten jos tulee pomppua ohjuria ja työnnät tuohon eteen, niin silloin myös kainalot lähtee aukeamaan. Eli silloin pitäisi saada kädet pois tieltä ja ottaa syliin sitä kiekkoa. Eli pelin lukua. Kato mihin laukaus tulee ja sen pohjalta sitten torjunta valinta.